Mare murtumii. Mitä? Joo, elbow. Elbow. Shutting them down. Ai, B. Turruus! Vittu, mä en osunut siihen. 5-2 chamber. Miten se ehti ampumaan kaksi kertaa, kun mä pidin frenziin pohjassa vaan sen kaksi kertaa? Ja sitten tuolla tuolla. Oho. Mä ammuin tohon seinään. Mä en ostanut mitään. Tää oli classic ilman shieldia. Mä en ostanut myöskään abilityä. Silloin granaat. Oho, tää sai jonkun. Kato, silloin granaat, mä sanon. Spike planted. Se kuulosti hassulta, että läntää. One enemy remaining. Kuulosti. Täällä on 6 kotia. Voi vittu! Ois outoa, jos ois ollut siellä pitkään ja sitten smokeaa siihen niinku, et, ellei se sit niinku, ellei se sit, mut musta tuntuu, että se oli Viper, joka plänttäis, mutta ehkä se ties, mihin se plänttäis. Ehkä. Tai sitten ei! Koki! Koki maki! Kiti! Kiti. Kiti ei tie. Mitä? Kokke moke. Yeah. Neon, strike them down. Ok. Säästän vielä hetken. Ja kuolen. Nyt mä haen vettä. Ehdin. Voi vittu. Chambersta yksi. Toustiina, sä et tehnyt sen 50 damagea. Vues! Ai saatana, kekäs mä oikein kuehto. Oli kaikki halli. Last player standing. Se Viper on tossa. Nokkakamur. Remember, stay out of the fire. Remember. Super high level tactics. Super high level tactics. Go, go, go. Mitä? Sitäpä sitä. Haha. Can I get a drop? Oi, Ieru. Ika joo. Ika joo. Tässä on mies äänää. Mitä vittua? Mortum heitti päähän liikkeestä. Oi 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 oi. Ome miinus 104. Mortum heitti myöskin kekoa päähän. Täällä liikkeestä vai? Nyt joka suunnassa vähän kaikkee. Tää ei sen kukeri ammu, vaikka se näkee chamberi. Ja siellä on Marcel. Mene siitä nyt johonkin, saatana. Huulit huusin itselleni. Ei sieltä. Estis. Tota, ai vittu, tää sattuu mua silmiin, miten tää liikkuu näihin. Kato vähän. Tää näyttää siltä, että se lakaa ihan vitusti tästä. Niin näyttää. 10 FPS. Näyttää, että se hiiri liikkuu jossain vitu gridissä. Haluuks joku teistä aseen? Pelaa jollain trackpadia. Mulla on pyssy. Käykö haaks aseen? Minkä asia saa? Onko se Vanilli vai Fantomi? Osta mulle Marsa.
Thank you. Kiitos. Thank you. Mitä tyhjää? Ne smoges nesti. A, B, B, B. Ei kun, joo, B, B, B. Mitä vittua? Miten vittu kukaan ei fläsäytynyt? Reissi 101. Midis kuuluu ääni. Kuka sen laistaisi? Varmaan Sageks äsken. Mä näin sen siellä midis. Player standing. Se oli Omen. Mä keskityin liikaa mun lageihin. 30 seconds left. Ai vittu, kun nyt joutuu kattoo tää vittu raiskuukkeri. Tää varmaan pelaa tällä raiskuukkerilla. One enemy remaining. Ehkä. Eh, Sale ehtii, kun se oli vielä nestes. Siinä on seinä. Oho. Okay. Please stay alive. I hate making new friends. I hate making new friends. Mä oon tähän teille, nyt kun mä ohjaisin sitä väärin. Tää on very relatable. Oi han kakkilainen. Kakeri, kakeri. Ai jaha, okei. Okay. Aha. Ei oo sitä pysykkää. Vai ei? Ei nähtävästi. Nyt on liian myöhäistä. Mulla ei ole kumman. Hyvä. Oppi tol chamberi midis. Tää on siis vaan mine. Miten kukaan ei fläsäänny? Hei, missä se pyssy oli? Täällä. Joo, kaksi täällä. Joo, double doors, joo, double doors, a side plus. Tai, no varmaan. One enemy remaining. Spike down mid. Hyvä molo. Ammu. Ota se parempi asia, ota se parempi. Siinä vielä. Joo, sä ulttaa siinä, mutta sit sä vaan ammuit se kerran, et osuun, ja sit sä vaan olit silleen. Aa! Ah, kiitos. Kuka tarvii mitä? Voit tosta ne ampuista vaikka silloin se ulti. Ja se näin, kun sä kuitenkin näet missä se oli. Siinä kuulossa. Mä en tiedä miksi se muuten ulttas. Se oli yksin teit. Niin, mitä se oli joku paniikki ulti siltä. Se hämmees kerttu sut, kun sä lopetit ampumisen. Joo, valitettavasti. You want to play? Let's play. Tänne tuli puolella. Voi vittu, mä missasin. Flashbang. Täällä on. Okay. Täällä on joku toinenkin. Me ollaan täällä. Chambered kuol, ei oppi, niille oppi. Longis joku. One enemy remaining. No. Puukas voi siihen. Oho, se oli. Anyone have any spins? I may have jammed my fingers. Multiple fingers. Mulla on rahaa. I could buy for you. Sä tosta tarvitset.
Pädädödädä, en mä kyllä, siis mulla on ihan tarpeeksi. Mulla ei enemmän rahaa, mä pitäis tasoittaa näitä pam, meidän varoja. Posta mun oppi. Voi vittu. Nyt mulla on ihan vitu vähän rahaa. Mun mielestä mä aihin ampuu, mut mä en nähtävästi edes osunut siihen. Noi chamber ties. Oho. Ei perse mulla just. Joo, sinne oikealle ei kannata hirveen usein mennä suojaan, sieltä ei oikein pääse pois. Spike planted. Joo, B:llä oli chamber, viper. No charges left. One enemy remaining. Oh man, get on there. Nesti soppe. Voi totta jomman kumma. Oppia kaikille. Mennään vaikka toasterille. Mä annan vaikka season rice cookerille. Sit se varmaan ostaa. Ei saa rice cooker. You need something? Piu pau, piu pau. Ussa on helppo voi. Apua, kauhea k... Viper. Midis, midis joku... No, midis ihan vitusti porukkaa. Mä laitan taas tänne. Spike down, mid. Tuu. Careful now. Vitu Viper, se on tappanut mua joka kerta. Obulainen siellä. Nice. Tää takana on joku. Last player standing. One enemy remaining. Ai vittu, se osui nopee. Sikanupi! Joo, mä oon sitä kaksi kertaa, se ehti mua ampua kaksi kertaa. Mitäs niillä on tilaa? Niillä on vitusti rahaa. Pitäisikö haastaa toi oppi? Mä tarvitsen ostaa kun laitsia. Kun mä voitan sen, tai se tappaa mut. Laittaa sinne tän. Se sun jalkaan sitä. Ja sit sä katot muualle. Ei tarvi, ei tarvi. Mulla on peak advantage tässä. Oho, media. Joku meni ylös. Joo. Vittu, se on nopee! Mulla on vähemmän pingiä kuin se. Se vaan ehti reagoida. Mut joo, midis chamber. Tää on oudon näköinen käsine. Elbow swiper. Niitten valli on kans B. Hyvä, hyvä, hyvä. Läntti. Se, mitä... Just joo. No voi pylly. Mä tulen. Näyttänyt olevan täällä ketään, plus sä juokset, sä tappaisi. Ei, siinä oli! Siinä ruusi, mei takaisin! Sä näet siin! Oh my god. Last player standing. No, fuck! Nyt sun ei tarvi enää tulla. Sä näit sen jo, aika pitkän aikaa. Siinä se on. No.
Joo, ne lähti sinne. Just tänne päin, on oikee. Ainakin jompikumpi. Tänneksi on myös. Kun sä tsekkasit sen, niin kannattaa sit se tsekkaa sille ihan kunnolla, että sä näet mitä siellä on. Muuten älä mene sinne ollenkaan. Mä ajattelin, että se chamber olisi ollut siinä. Mutta niin, mutta kun sä näet sieltä sinne siteille, niin sit kannattaa myöskin katsoa, mitä siellä siteillä on. Vaikka sekin semmonen vilaus. Koska tossa vilauksessa mä ehdin nähdä, mitä siellä oli. Niin säkin ehdin kyllä. No miksi sä käännyit pois, jos se on selkä sua päin. Asuin chamberi 101 täkätty. Silloin oppi edelleen. En suojattele minirotaatiot, sit siellä on porukkaa. Tuu mulla ei lataus keskeen. Kuolet. Hyvä. Olis pitää saa ne molemmat sit. Tarvis joku jotain asettaa. Tässä. Mä tuun tänne B:lle. Marsalle vaan. Oh my god, mä tuli mieleen ne Tuomas Vettulait. Mitä? Double doors race. Ok, vittu. Ome midis. Ai saatana. Ome midis. Ome kuollu. No, spekkaan tätä reissiä. Stage midis varmaan ressaa. Ja ome niin. One enemy remaining. Oh, miksi tää ottaa näitä aseita tää Elo Guardian? Siinä on Vandal. GG. Nyt se ottaa tää Vandal. Se va. On tuolla meidän spawnissa. Mikään se midis? Se sulkee midin vallil. 30 seconds left. Mikä vitu spotti tää? Se paikki on sen puolella. Se tulee midi. Last round before the switch. What? Keko, olis toi sinä? Muslimman, joka ei oo tässä pelissä edes. Se oli toi muslimman. Oh, no. Malesialainen. Indonesialainen muslimman. Tänne tuli vuoli. Ai alle? Joo. Okei. Okay. Joo, reissi A. Niistä ei enää tuu täältä vitun tuubista. Spike planted. Toi ampuu nopee päähän, toi paskamorperkele. Jep, se on paikalla.
Oppi jollain. Ai takan omen. Meidän spawnis omen. Se vetti ihan samasta kohtaa, yks kuoli ihan aikaisemmin. Switching sides. 9-3. Let's go. Anvintis. I need a drop. Can I get a drop? Need a drop. Ah, mä mennään sinne. No tuo. Mä en kattonut sitä. Hyvä, tässä näin paljon aikaa. Palololo! Hei, Kerttu, laita kolokoloon. Kolokoloon. I got you, bro. Aha, kolo... ei tullutkaan. Kolo, mistä on munkki donitsi. Kolosta tuli donitsi. Mitä vittua? Aha. Se oli siinä oikein sit. Mitä? Mitä tapahtuu? What is happening? Se oli hauskaa. It was kind of funny, yes. Hyvä. Temper tulos. Temper vedes. Oi, varo sitä omeni. Joo, mä en ottaa tää. Oi! Hei, 7-8! Oi, it was a very good try. Very. Nice to try. Mun loppu ghostista ammot. Mulla oli joku 3 ammoa jäljellä. Mä yritin ottaa sit ghostin päälle. Ghostin, mutta mä sain se klassikin ja mä en ehtinyt vaihtaa. Squeak. Ai perkule. Perse. Onko minä pe? Tähän jos laittaa tän, niin sit toi väli ei. Sit okei. Mä en pysty laittamaan. Nestissä ei ketään. Ah, takaan tulee reissi. Last player standing. Spike down A. Oh my god, se tulee pontti. Varu! Se tuli ihan vitun monta samaan aikaan. I'm twitchy here, let's go already. Tuli ihan vitusti tyyppejä. Jep, kauhean tulee valtaus. Maihin nousu. Tarviiks joku jotain? Ruusu, ota se. Osta myöskin jotain. Osta myöskin sieli. Osta Marsa! Ai fakki. Sulla on noin paljon aikaa. Nyt sä tossa on ehtiä sitä sieltä. Sulla on kokonainen ase. Keskity siihen olennaiseen. Ja ostoon! Plant the spike. Todin. Todin, voi vittu. One enemy remaining.
Don't start resting. There's still work to do. Voi ihan kakee. Kokemake. Ei ole raha. Pukkeri mulle. I need a drop. Niin me ollaan menossa. Mieluummin kirjoitti tohon kun ois vaikka vaan vaikka. Jep, jaa, sun vaikka sano. Ehkä I'm a cutter, not coder. No siellä on se oppi. Joo, se on tossa midis jossain. Ai vittu hyvä kurkkaus. Double dorsista tulee joku. Joo, täällä on valli. Tää chokeutuu aika pahasti. Chamber on tosi vähän helttiä. Vittu! Ota se oppi tos sinne. Ota se oppi! Ota, ota, juokse, juokse, juokse! Wiiii! Hyvä tätä. This is crazy. It feels like we've been doing this forever. Anyone else doing that? Ei, kiitos. Okei, okay. Meitä vaan. This is forever. Päällä! Päällä! Pääs Vandalin viereen ja sit sehän. Ai saatana. Tuolla on chamber ulti tulossa. You want to play? Let's play. Midis kuollut reissu. Elbow ääni. Spavni. Miten vitussa se ties? Perseen reikä, miten se... Welcome to my... Tän halua puhelmaa sen. Kikoodasa! Last player standing. What? Super easy to pick off. Scarred. I'm fucking scarred. Switch it up, just for fun. Oh, that's the music. Miksi mä vitu hyvä granaatti. Laitan tänne, älkää kattoko. Siellä on seinä. Mut siitä se on. Sake jossain tuo. Tuu mä kuolikkaan. Mä en tiedä oliks niiden... Persä se olikin ihan vitusti heikki. Reloading. Fire in the hole! Oh, no! Apua! Mitä
Last player standing. Oho. Varo, se tulee, se on meidän sun vasemmalta. Mittu. Se tulee sun vasemmalta. Ei se tullutkaan. No ei niin. Se huijasi. Ois juossu jo sinne. Mad point. If I power down, we start me. You leave a scrap, I'll kill you. Mä heitin sen grantin aika hyvin, 131 damagea. Se ei kuollu. Oi, oi, taitaa päättyy 13-6. Oi. Tää kirjoittaa caps lock. Ja sillä on joku stressi päällä. No, koska toi on varmaan vittu 12 V. Ei kai sentään. Nesti tyhjä. Vanda on saatu. No lähti vittu. No näköjään. Miksi? Tänne sain. Ah! Double door says joku. Sake double dorses. Oh my god, 17 on mennyt. Ah, se Viper oli vielä tossa. No, oh, double is kuoli kaks. Joo, mä sanoin, että Viper on siellä, mä luulen, että sä tapoit sen. Okei, mä luulen, että sä tapoit mulle. Mähän sä tajun, että Viper oli mennyt. Miks se meni ton? Mun edessä on Omen kartalla, jos sä juokset, se kuulee, sut on se kuulisit. Niin, varmaan. Tabodeis tuli joku. Läpi just. One enemy remaining. Hyvä! Juoksi, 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 juoksi. Ui! Joo, se meni Tabodeis läpi. Pyssy lensi. Lentävä pyssy. Mä yhden keskittyä siihen Sake, joka tuli kanssa sieltä läpi. Sheet! Oho, Viper top räkkäreitä. Match found.